Joo, eli hei vaan täältä kenttätiimiltä eurovaaleista, myös kulttuurivihkojen toimitus täällä. Ja mun nimi on Kirsi Vanhomaa ja me ollaan saatu Vasemmistoliiton Miila Halonen myös tänne. Tervetuloa. Kiitos paljon. Tuossa vähän kuultiin jo ennakkoääniä, minkälainen tunnelma? No hyvä tunnelma sikäli, että siellä näyttää, että Silvia Modig, joka on tehnyt huikean hienon kampanjan, on nyt menossa meiltä läpi. Kokonaiskannatus nyt näyttää ennakkoäänissä vähän pienemmältä kuin viime vaaleissa, mutta mä oon kyllä tyytyväinen, tosi iloinen ja onnellinen Silvian puolesta ja uskon, että hänestä tulee loistava meppi. Eurovaalikampanjat on ollut vähän rauhallisempia verrattuna eduskuntavaalikampanjointeihin. Minkälainen fiilis siellä kentällä oli? No siellä on ollut, joo, toi kuvaus on ihan hyvä, että rauhallisempi. Ihan kaikkia kansalaisia Eurooppa-teemat ei tunnu kiinnostavan. Et moni kokee, että nämä vaalit ei jotenkin koske itseään ja jotenkin kokevat hankalaksi EU-teemoista puhumisen, mutta sitten on toki heitäkin, jotka on niinku tavattoman kiinnostuneita ja ehkä niinku nimenomaan ilmastoteemat on siellä puhuttanut, ehkä puolustusteemat, eriarvoisuusteemat, ihmisoikeusteemat, ehkä tämä Yhdysvaltojen viime viikkoinen aborttikohu vähän heijastuu myöskin sit näihin keskusteluihin, että moni on sitten halunnut keskustella siitä, että miten esimerkiksi aborttioikeus toteutuu tänä päivänä Euroopassa ja onko samanlainen mahdollista toteutua, mitä nyt Yhdysvalloissa jossain osavaltioissa on tapahtunut, että lakeja on kiristetty ja ihmisoikeuksia heikennetty. Joo, itse asiassa tosiaan tämä aborttikannat on Euroopassakin jyrkentyneet. Mistä tämä johtuu ja mitä sille pitäisi tehdä? Valtavat kysymykset, joita mä kovasti pohdin ja mä luulen, että ei ehkä ihan sellaista yhtä selitystä ole, että miksi nyt näin. On kyllä pakko todeta, että kyllä samaan aikaan näkyy myöskin niin kuin kehitystä hyvään suuntaan, siis että myös niin kuin liberaaleja lakeja on tullut ihan viimeisen vuoden sisällä useitakin useissa EU-maissa voimaa, mutta sitten samaan aikaan myös sitten nousee nimenomaan nämä vanhoilliset taantumukselliset äänet joissain maissa. Ja siinä nyt on niin kuin, oikeastaan mä ajattelin, että siinä on kaksi vaihtoehtoa, mistä se voisi johtua, josta toinen on ehkä se, että kun on paljon tapahtunut hyvää edistystä niin kuin useissa maissa niin kuin isolla rintamalla, niin sitten voi tapahtua tämmöinen niin kuin backlash, tavallaan tällainen ikään kuin vastareaktio sille, että sit koetaan, että nyt ollaan menty liian pitkälle ja syntyy ikään kuin tämmöinen vastareaktio. Mutta toinen, mikä on ehkä niin kuin ilmiönä mua enemmän huolestuttavaa on se, että tämä voisi olla myös tällaista niin kuin keskiluokan kokemusta siitä, että he ovat jotenkin niin kuin menettäneet roolinsa paikkansa yhteiskunnassa, että eivät oikein tiedä, kuuluvatko tänne tai mikä heidän paikkansa on, joka sitten voi kanavoitua semmoisena ahdinkona sitten jotakin esimerkiksi vähemmistöjä kohtaan tai vaikka naisten oikeuksia kohtaan. Laajoja kysymyksiä. Olet tosiaan ammatiltasi nuorisolääkäri. Millaista perspektiiviä se tausta on antanut sinulle politiikassa? Mä uskon, että se lääkäriys on aika hyvä pohja tehdä politiikkaa. Se antaa kyvyn ottaa aika nopeasti haltuun isojakin asiakokonaisuuksia, ikään kuin nivoa uutta ja vanhaa tietoa yhteen. Ja toisaalta perustaa omat kannat aina johonkin tutkittuun, niin kuin mielellään ihan tieteeseen tai vähintäänkin johonkin niin kuin hyvin perusteltuun näyttöön. Ja mä uskon, että se on mun vahvuuteni. Ja sitten tietysti myös se, että mä oon tottunut tekemään niin kuin hyvin monenlaisten ihmisten kanssa työtä. Nähnyt työurani aikana niin paljon ihmisiä eri taustoista, hyvin eri tavalla, eri ilmiöistä ajattelevia ihmisiä, jotka on arvotaustaltaan jotain muuta kuin itse olen. Ja kaikkien kanssa on vaan niin kuin opittava tulemaan toimeen. Ja mä uskon, että se on politiikassa aika iso valtti. No, kaikki taidot varmasti ovat politiikassa keskeisiä. No, mihin suuntaan toivot Euroopan näiden vaalien jälkeen kulkevan? Tämäkin on iso kysymys, mutta... No mä en ehtinyt nähdä niin kuin kuulumisia muista EU-maissa, että miten vaalit on ympäri Euroopan toteutuneet, mutta että kyllähän niin kuin vähän huolestuttavia signaaleja on kuulunut, että nimenomaan ehkä populistiset puolueet tai tällaiset äärioikeisto henkiset puolueet tai oikeistolaiset puolueet ovat ainakin ennakoitu, että tulevat menestymään näissä vaaleissa hyvin. Ja se tietysti minua nyt vähän askarruttaa, että minkälaista ikään kuin arvopohjaa se sitten luo tulevalle 5 vuodelle. Että
että joudut, onko tilanne, että kyseenalaistetaan jopa ihan perusihmisoikeuksien olemassaoloa tai toteutumista ja mitä tapahtuu, kun oikeusvaltio perustaisuudelle tai periaatteelle sitten joissakin maissa. Et tässä on niinku huolestuttavia signaaleja, mutta katsotaan nyt, miten kansalaiset ovat viisaudessaan päättäneet, että minkälainen parlamentti meille muodostuu ja minkälaiset arvot siellä sitten painottuvat. Joo, näin me tehdään, jäädään odottamaan näitä tuloksia. Kiitos paljon, Miila Halonen, että pääsit haastatteluun. Kiitos paljon. Kiitos.